Olisiko väkivaltaa pystytty välttämään vuonna 1918? No sitä on tietysti hyvin vaikea niin kuin sanoa tosiasiallisesti, että oltaisiko sitä voitu välttää, mutta niin kuin tietyt teoreettiset ja testatut näkökulmat katsoo, että siellä molemmilla osapuolilla oli ehkä menossa sellaisia kehityslinjoja, jotka olisi vääjäämättä johtaneet ehkä 20-30-luvulla tilanteeseen, että molemmat osapuolet olisi saanut yhteisiä asioita. Eli molemmathan tavoitteli oikeastaan niin kuin samaa lähtökohtaa, eli itsenäistä valtioa ja sen itsenäistä poliittista johtamista ja sosiaalisten olojen parantamista. Että mehän nähdään 30-luvulla varsinkin, että kuinka suomalaiset rakentaa valtavasti ja sosiaaliset olot kohenee ja tietysti sitten kun tullaan talvisotaan, niin sehän on valtava pettymys suomalaisille ja nimenomaan vasemmisto- ja sosiaalidemokraattipuolelle, koska ei voitu uskoa, että maailma on kehittynyt niin synkäksi, koska oli eletty vahvaa talouden ja kasvun aikaa ja ihmiset oli saanut omia asioita. Eli yksi syy, mikä takia todennäköisesti neuvostopropaganda ei purru suomalaisiin, oli just tämä, että suomalaisilla oli kuitenkin huolimatta kevään 18 tapahtumista niin kokemus, että elämä oli mennyt eteenpäin ja oli mahdollisuus omistaa asioita. Mutta ehkä tähän 18 kevääseen ja siihen aseellisen yhteenoton tapahtumiin liittyy myös paljon muitakin ihmisyyteen liittyviä asioita kuin pelkästään sosiaaliset tai poliittiset taustat. Eli aina joskus surullisesti ja traagisesti tulee sellainen mahdollisuus, että ei enää niin kuin uskota tai ei löydetä niin kuin järkiperäisiä ratkaisuja, vaan sitten lähdetään seuraamaan erilaisia agitaattoreita ja ollaan valmiita niin kuin käyttämään väkivaltaa, vaikkei se tavallaan kuulu ihmisten arkeen, että jos varsinkin katsotaan punaista puolta ja myös suojeluskuntia, niin eihän sillä puolella ollut mitään systemaattista aikaisempaa militaristista tai väkivaltaista historiaa, että ihmiset hyvin äkkiä kokemattomina organisoituu ja saavat aseet käsiinsä. Et siinä mielessä niin kuin, tämä ei ole niin kuin mitenkään välttämätön kehitys. On paljon puhuttu historian kuolemasta ja suurten kertomusten kuolemasta ja musta on niin kuin, se on oikeastaan niin kuin välttämätöntä, että taide ottaa vastuuta yhä enemmän historian käsittelystä ja tämmöiset tämän tapaiset, mitä Kaisa Salmikin on tekemässä, niin nämä taideteokset on välttämättömiä. Me voitaisiin vastaavanlaisilla teoksilla käsitellä monia asioita suomalaisessa yhteiskunnassa ja visualisoida niitä seuraaville sukupolville ja tuoda ne lähelle ihmisten kokemuksia. Siis meillä on paljon evakkoihin liittyviä asioita, talvi- ja jatkosotaan liittyviä, monia muita yhteiskunnallisia asioita, 60-luvun liikehdintää, siis monia tämmöisiä, niin kuin, ja nimenomaan näitä voitaisiin käsitellä paikkojen kautta. Et mä näkisin, koska ihmiset ymmärtää paikat ja siellä olevat tarinat aika hyvin, niin taideteokset paljastaa sen kautta myös niin kuin historiallista materiaalia. Me jotenkin, en tiedä liittyykö se kansan luonteeseen siihen, että me ollaan kuitenkin aika kaukana maailman keskipisteessä, meitä on todella vähän ja me puhutaan erikoista kieltä, niin meillä on jotenkin sisäsyntyinen tarve mahdollisimman nopeasti päästä konsensukseen. Ja tämmöinen ajatus, että meillä olisi mahdollisuus keskustella ja pohtia asioita ja antaa asioiden ja käsitteiden olla auki, niin se ei ole tyypillisesti suomalaista, vaan kyllä meillä niin kuin hyvin nopeasti reagoidaan nopeasti yhteiskunnallisiin ongelmiin ja aika nopeasti joku auktoriteetti tulee sanoa, että miten tämä asia nyt pitää ymmärtää ja välittömästi sen jälkeen me aletaan rakentaa normistoa sen ympärille. Ja ihmiset on sukupolvesta huolimatta tottuneet tähän, että kyllä sekin on tavallaan, että suomalaiset ei välttämättä altistu keskustelulle, mutta jotenkin tuntuu, että suomalaiset kyllä kuuntelee ja katselee, eli tässäkin tulee taas tämä niin kuin kulttuurivaikuttajien niin kuin vastuu tämän yhteiskunnan sivistämisestä, että sekin on paljon, jos me saadaan ihmiset kuuntelemaan, koska se tarkoittaa, että he ajattelevat näitä asioita. Mutta
Mutta me ollaan vähän halutaan liian nopeasti lyödä lukkoon asioita ja konsensushengessä. Siinä on paljon hyviä lähtökohtia silloin, kun me ollaan kriisissä, niin me toimitaan nopeasti, mutta se ongelma on ehkä sitten, että me siirretään elämään semmoisia perustraumoja, joita me kannetaan mukana.